Joo, ja tervetuloa uuden videon pariin. Pelaillaan Skywarsia heti aamusta. Ja joo, mä oikeesti heräsin musta ihan pari minuuttia sitten. Ja, no mutta tervetuloa uuden videon pariin. Toivottavasti nautitte ja pitäkää kivaa ja joo. Elikkä heippa hei meikäläinen no etsiä. Moi. Siinä se. Heippa. Loppu video. Heippa. Joo. Joo, en mä tiedä. Kohta uutta konetta, jei. Niinku oikeesti me katsottiin osia eilen, me oltiin sille tilataan ne huomenna kai. Tai niinku siis tänään, mutta... No koitetaan nyt vaan saada tää tuli loppumaan, come on. Really? Noni. Sitten minäkin. Okei, okay, noni. Oo! Oh. Noni, se oli lähellä. Nyt katsotaan, että missä on ketään ja... En mä tiedä. Okei, okay, tuolta tulee joku. Joo. Mä en tykkää. Rip. Okei, okay, oliks toi mun creeperi? Mä en tiedä. Knockback, really? Haista kakka. Oot ihan kakka kaveri. Noni. Tää housu ja kiprottu kolmonen. Ja sit voidaankin mennä. Paitsi että me halutaan lumpia olla tuohon. Noni. Ouch. Mennä se just tuota alas. Hei. Älä rakasta mua. Itse toi muuten oikeesti teki jonkin verran lämää. Toi poisoni. Ja toi bobi. Okei, okay, okay. No niin, kiitti kun katsoit ensimmäisen matsin, hypätään seuraavan pelin äkkiä nyt niinku. Päivän ekaksi kunnon peliksi toi oli niinku aika hyvä toi peli. Itse en mä pelannut itse aikaisemmin. Mä en pelannut tänään yhtään kunnolla. Mä oon vaan ollut täällä ja kattelu Taberin striimiä. Mä en oikeastaan pelannut vielä. Mennä se, että jos se tulisi kaivaa sinne, mä menisin sinne ja yrittäisin päästä sen peliin, mutta... Naa, nei. Mutta hei, koittaa nyt päästä tuohon midiin vaikka aluksi. Okei, okay, heittää speedäkki. Okei, okay, mua häiritsee nyt, koska mä en ole löytänyt vieläkään chestplateä. Mutta mennään näihin mehinöihin mukaan, tuskin kuolemme. Otimantti chestplate, yes. No niin, siitä ensimmäinen alas ja että power 3 voi tohon ja povataan tonne. Oo, 14,9 HP. Koittaa nyt päästä vaan cleanan nää silleen, että tää nyt ei ainakaan kääntys mua vastaan. En tiedä. No, ihan sama. GG. Me just klatsattiin aika hyvin. Onneksi me johon sun tuon fire-rasistaan sen muuten just. Aika hauska juttu muuten. Just kerkäsi tuon fire-rasistaan, se hyppää jonkun selkeä ja se onkin just se ollut fire-aspekti. Lol. Taas, sama jätkä. Sama jätkä pudotti mut taas. Okei, okay, hyvä, sai siihen hittiä kummiskin koko ajan. Okei, okay, kiitotetaan joku potioni. Katsotaan, että... Hei, oliks toi joku? Koitetaan löytää vielä... Ah, okei, okay, se oli se ensimmäinen peli. Joo, kiitti kun katsotaan nyt tän toisen pelin ja me hypätään kolmanteen peliin. Mikä haluatko tietää, mikä hypeksessä on perseestä? Siis, niinku... Tää on todella paljon semmonen peli. Tai tää Skywars varsinkin, että se, kello on paremmat kamat. Tai se, kumpi on päässyt eka midiin, niin se automaattisesti voittaa vaan sen takia, koska... Täällä ei ota kukaan knockbackia.
Ja jos ottaa, niin se ottaa sit sen verran, että se lentää jonnekin niinku midistä jonnekin toiselle saarelle. Not kidding, se oikeastaan ihan pyllystä sen takia. Oi oi. Just tolleen. Voin kliinata. Eli kautta etsimisen pv. Niin hetki, tosta tuo speedia. Kiitti vielä FS, kun hyvä droppa. Mä rakastan sua. Onneksi. Onneksi oot mun tukena aina. Okei. Okay. Tästä on nyt oikeasti onnistu tässä pelissä. Se on aika hauskaa kerrankin. Mulla on 27 kaupleja, eli tuskin se healingista on kiinni sitten. Ja jos me heitän noin kaikki putut vielä käyttöön tässä samalla. Niin en usko, että ainakaan HP loppuu kesken. Okei, just näin. Löi. Miten silläkin oli vaan housut puuttumassa siellä. Me ei oikein hyödytty tosta taposta yhtään mitään muuta kuin, että on yksi vähemmän pelaaja. Okei, no niin, koittaa saada tää loppu. Okei. Mä kiinnostan mitkään cleanupit. Vitsin cleaneri. Oho, okei, okay, okay. Kiitti kun katsoit tämänkin matsin. Ja se olisi... Mennä vielä yksi matsi. Mennä vielä yksi matsi. Tämä mun creeper ei edes tunnu tekemään kenenkään tätä omaa gea. Niinku... Jos tekee knockbackia, mutta sitten suurimmaksi osaksi tekee sen muuhun. Joten... Ihan tätä kittiä. Mut ku... En mä mitään niinku... Mä en halua sitä STR-pottua kautta, kun se pitää juoda. Sitten se on niin helppo huomata, niin... Ei mitään järkeä, mulla ei näköjään saa arroita. Joten mennään midiin. Aha. Mä just blokkaan itteni alas. Okei. Okay. Nyt me saadaan perla. Nice. Nyt voidaan perla ottaa nyt toiselle puolelle, ottaa noinkin toisetkin chestit. Okei, okay, nice. Okei. Okay. Ai että oliko vertti vai ei? Joo. What? Mä just klatsasin ihan vaan sen takia, että mun creeperi just pudotti mut alas. Mä olisin muuten päässyt siihen ihan blokin reunalla, mutta kun mä heitin toisen päälle ja creeper niinku teleporttas mun perässä, niin sen takia putosin. Noniin, jeef. Koittaa päästä täältä ylös. Okei, okay. Missä on seuraava ihminen? Ei ainakaan missään noilla saarella. Mennään tonne. Ota waterbucket tohon. Okei, okay, 4 pelaajaa. Tässä on yksi. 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 Kaksi. Missä se kolmas on? Jännä. En tiedä. Ah, mulla on strenovottu, nais. Ah, mulla on liikon pyörykkäinen. Ei ihme, että se tyyppi ei kuollu niin nopeasti. Missä sä niinku olet? Ketähän näin? Me päästiin muuten aika tarkasti just tänne. Koska mä halusin hakea tän chestin.
totiselta näköä skeleton kompassi. Aika hyvin kompassi. What? Bear clutches. Vihaan mobeja just sen takia, että mä kuolen niitten takia suurimman osa ajasta. Onks se muuten täällä? Täällä kun mä oon vielä joku. Mä asun tossa. Hei. Hei. Heittää sille tuon. Itseasiassa. Okei, okay, no niin. Heittää sille se. Okei, okay, nyt mä tiedän mitä mä teen. Kuunnellaan vaan, että se rupeaa mennä tauopelle. Älä jaksa. Älä. Tähän kakkaa tehdä tolleen. Lol, treenaa voima. Jekä. Mä koitin saada vielä viimeisen osuman siihen, mutta GG, kiitti kun katsoit tätä videoa, jos tykkäsit, jättäkää tykkäsit, jalatkaa kanavaa, jos oot tosta vielä tehnyt. Mä nähdään seuraavassa videossa, se olisi siihen asti kumminkin vaan. Ciao!